Nanna syö karviaisia sieltä pensasta. Nanna, tässä on karviainen. Nanna ottaa itse sieltä puskasta. Noin, meillä on marjakoira, se tykkää metsämansikoista, vanelmista, mustikat on sen suurta herkkua. Ja sitten tässä on valkoisia viinimarjoja. Katsotaan, tykkääkö Nanna niistä. Mä otan koko ajan, tässä on video päällä. Nanna? Kato Sanna, tässä on valkoisia viinimarjoja, tykkääkö sä näistä? Nanna? Karviainen on parempi. Eikö sais vaan? Odotan nyt, kyllä se kerkee. Noin, kato Nanna nyt. Noin. Nam nam, valkoisia viinimarjoja menee sinne. Tää on Onko enempää täällä? varsinainen marjakoira, kuulkaa, kasvissyöjä marjakoira. Ai. Ai miten Nanna? Nannan lemppari on mustikat. Niin on, mustikat on lemppari. Oi kun hyviä oli nämä valkoiset Haluatko sä viinimarjat. lisää? Niitä löytyy lisää vaikka kuinka paljon. Katso Nanna. Hyvä, että teillä näitä kasvaa. Meillä ei tarvitse kasvaa, kun näitä on teillä. Tässä on 2 vielä. Niin, Tässä. kyllä niitä saa syödä siitä meidän puskesta. Mä en ole ikinä maistanut näitä. Annakaa. Eikö se ole aika hyvin? Joo. Nanna! Molemmat on aika kilpakkoiset. Nanna näyttää vielä pennummalta. No niin, me nappisilmä. Onko se nappisilmä? Joo, ja kato näitä. Tästä on leikattu. Täältä. Nyt sit vatsan alla on vähän pidemmät karvat. Ennen se näytti paljon paksummalta. No Nyt joo. se on kevyempi. No niin onkin. Sattuuks Nanna? Ei.